Moi kaikki katsojat. What's Tämä on up? meidän eka video ja tässä me Niin. voidaan varmaan kertoa, että keitä me ollaan. Joo. Niin, mä oon Rasmus. Mä oon Noel. Eli siis R ja N ja sitten kamut. Niin. Siitä se tulee. Eli meidän nimen ekat kirjaimet ja sitten kamut. Juu, siitä olisi muuten tullut aika pitkä. Niin. Ja no hei, mä voisin jo nyt muistuttaa, että kannattaa tilata kanavaa, sillä se auttaisi meitä Niin. saavuttamaan näitä meidän Tavoitteita. Kattokaa kuvauksesta, niin näette. Niin. Mut juu. Mitä me tehtäis? No siis, tää on ehkä ihan tällainen vaan lämmittelyvideo niin sanotusti. Esitellään ketä me ollaan. Ja tänne kanavalle tulee vähän kaikenlaista. Ja, kannattaa ehdottomasti katsoa päivittäin. Tää tänne voi tulla ihan Milloin vaan. Niin. Me ei itekään tiedetä milloin Niin. me tehdään. Todennäköisesti joulukuussa varmaan tehdään nyt huomattavasti enemmän. Ja sitten joulun liittyviä videoita varmasti sit, kun joulukuu tulee. Ja sitten tuohon kuvaukseen, jos olette nähnyt sen jo, niin jos ette ole nähnyt, niin se näkyy siinä meidän kanavan tiedoissa. Niin sieltä voit itse nähdä sen, että no, tää kanavan me tehdään kaikille sopivia Niin. ja videoita. Ja just niin kuin Rassa sanoi, niin auttaisi todella paljon, jos tilaisitte meidän kanavan. Yeah. Joo. Tänne varmaan tulee jo enemmänkin videoita. Tuleekohan tänään joku video? En mä tiedä. Mä en ole varma. Katsotaan, jos keretään tekemään. Mut joo, nähdään sitten tulevissa videoissa. What's up?